täällä oltaisiin hallilla ja pikkusen pitäisi lohkoa maalata. Tässä nyt vähän teippaillaan sitä ja sitten osat on tullut koneesta multa. Akseli on käyty läpi, VP:t, kaikki on painotettu pakettina. Sitten tuo trikkeripyörä on tuohon alumiinipyörään sovitettu. Ja sitten männät on käyty läpi, kahtotuvat männänrenkaat ja sitten nuo Max Speedingin kanget. Niin ne on kaikki pesät on tarkistettu ja kahtottu ja kaikki on painossa. Eli semmoista hommaa olisi niin kuin tänään. Tämän kun saanut leikattua nuo reunat kohta tosta, niin pystytään poistamaan rasvat ja sen jälkeen vetään ohut kerros pohjamaalia ja sitten vetään pintaväri siihen. Sen jälkeen lähdetään autojen kimppuun tonne vähän pajottamaan, että kun saa nämä, niin saa nämä kuivua rauhassa. Semmosta. No joo, nyt olisi teipattu ja putsataan pinnat ja vetään pohojat siihen. They're driving fast cars, but they don't know where they're going. In the fast lane, living life without knowing. And he said, I wish that I could be like the cool kids. Pitkät pinnapultit tonne vetaareihin näin, niin tuossa jako on muutettu Fortille ja tietysti jarrulevyt väärinpäin tuohon ja sitten kinnasin kiinni, no vetää oikein ihteensä tonne, mä pistän vielä yhdet hepit siihen, niin johan rupeaa pysymään. Saa tuon perään heitettyä tonne tämän auton alle pikkuhiljaa. No niin, nyt olisi lohkokin kuiva. Kahtaus pääsis tässä myöhemmin vielä niputtaa sitä. Käyvä kahtoon, kun vähän hitsailtiin vähän juttuja. Pikkusen katon kulmaa kemppailtiin. Siinä on vielä yksi pikku reikä, niin pitää vähän putsata paremmin ja laittaa pieni pellinpalainen. Niin sen verran hapero siitä, niin saa tervettä peltiä. Ei muuta kuin vähän hiomista ja sitten kahtotta kaikki on suorella kiinni. Ohut kerros kittiä päälle. Sitten tuli nuohitsa tuo loppuun tuo tunneli. Semmosta. No niin, jatketaan seuraavalla kerralla. Joo, siitä tulisi sovitusmoottori. Ruvetaan laittaa sitten nuo moottorin korvat ja tuohon pultataan vielä laatikko perään, niin vetää ihan paloseinään kiinni. Niin meillä on korvat jo laipat valmiina ja ne kun pultataan tuohon lohkoon kiinni, niin vetään sitten tuonne runko kiinni toinen puoli ja siihen tulee varmaan joku nailoni tai joku jääkiekko siihen väliin, niin sai vähän ei resonoi niin paljon. Ei mitään, ottakaa kanava seurantaa ja käykää meidän fase-sivuilla. Tämmössä täällä tallissa taas saatiin ainakin jotain vähän eteenpäin näitä. Semmosta. Jos on tässä paikka tai lähetty vielä jotain, joka haluaa tulla värkkäilemään, niin saa tänne tulla värkkäilemään. Pistäkää faseen kautta vaan viestiä ja tosiaan laittakaa pikkusen kommenttikenttää, mitä te haluatte nähdä ja mitä värkätään. Ei mitään, ensi kertaa, moi!